Katalonian ex-ministerit ehkä vapaiksi Espanjan korkeimman oikeuden kuultaviksi tuotiin perjantaina vankilasta Katalonian entisiä johtajia. 8 vangittua entistä Katalonian aluehallinnon ministeriä oli kuultavana korkeimmassa oikeudessa perjantaina Madridissa. Korkeimman oikeuden tuomari Pablo Larena päättää ensi maanantaina, annetaanko heille mahdollisuus päästä vastaamaan syytteisiin vapaalta jalalta takuita vastaan. Heitä syytetään kapinoinnista ja yllättämisestä kansanousuun. Kiista koskee Katalonian yksipuolista itsenäisyysjulistusta, jonka perustuslakituomioistuimen ja Espanjan hallituksen mukaan oli laiton. Tuomari ilmoittaa maanantaina myös 2 vangitun itsenäisyysaktivistin mahdollisista takuista. El País-lehden mukaan syyttäjä pyysi, että syytettyjen vangitsemista jatketaan maanantaihin.